Edustaja Heinonen. Arvoisa rouva puhemies! On hieman surullista ja hämmentävää, että ensin sosiaalidemokraatit jakavat miljardeja ja sitten he huutavat täällä, että leikkauksia koulutukseen, päivähoitoon ja vanhustenhoitoon. Te otatte velkaa tässä lisää 2,4 miljardia ja yhteensä tänä vuonna jo 14,4 miljardia. No, yhden kohteen te löysitte, mistä leikkaatte. Leikkaatte ministeri Kurvisen sektorilta tieteestä. Se oli ainoa, mistä te keksitte, mistä voisi leikata. No, terapiatakuu. Ei löytynyt sitä rahaa tähänkään. Viime viikolla eduskunta äänesti terapiatakuusta. 88-62 äänin terapiatakuuta ei tullut. Jos, ministeri Ohisalo, vihreät olisivat äänestäneet terapiatakuun puolesta, meillä olisi tässä maassa terapiatakuu nyt jo tulossa ja pian voimassa, ja me saisimme autettua näitä nuoria, jotka ovat kärsineet kaikista eniten tästä koronasta. Miksi te vastustatte terapiatakuuta?